Mantap, Mas. Canam. Versi masih hasil. Sel kosa. Ya. Bukan Instagram aja. Nanti sampai. Masih nanti. Carl. Tiga. Mr. Bear, Barley, Max, Edgebit, V, VB, Piper, Penny, Dara, Jackie, Lennon, Nita, Dynamic, Boo, Jag går där och vänt. Jag går så upp här med Prim. Kyss i silikonol. Cold Frank Brock. Bobok och jag bort. Jag går en oiva. Jag går så. Bobok. Kun sä oot syönyt sen koko ajan tossa. Siri tulee aamupala. Sitten se on. Jackie, Elkrimo, Morsis, Poco. Cloud, Frank, Charles, Max, Bibi, Jesse. Piper, Rico, Carl, Tara, Penny, Pam. B. Kasibit, Brock, Sister B, Dynamite, Barry, Lene, Bo, Tip, Nani ja Sprout. Sprout ja sitten Miki. Nani ja Primo. Eriko, Rosa, Nita, Frank, Colt, Bull, Bowl. Carl, BB, 8-bit, Jesse, Daryl, Poco, Nani, Bammy, Benny, Kelly, Tiki, Bea, Jackie, Look at Brock, Barley, Piper, Mr. PM, Simon, Sveriges Brot. Vanhalla käyttäjällä, mitkä boardilla. Colt, Pam, Jackie, El Primo, Nita, Sally, Brock, B, Barley, Carl, M, Starro, Bo, Poco, Rosa, Bull, 8-bit, Rico. Nämä. Mä näytän joku putsu koko. No niin, tässä on. Ja kaikki kuus. En mä. Toi. Sitten. Johanni. Sitten. Slipuks. Noin. Ja sitten. Niki, Matti, Jaks. Harry. En välillä sen Jackin. Oikeasti haluan paljon olla. Riko. Muka sillä. Ja 20 sillä. Ja se oli. Ja huonoin on Jäki ja Max. Sitä kautta. Sitten Piper. No ei. Ja vielä Leplet. Leo.
Ja, Pepsi. Mun mielestä. Odottakaa. Mun on just täyttää. Joka on todella. Sitten jätäks te yhden pro. Error. Tässä sen tyypit. Siis nämä. Tai siis nämä. Ja siis nämä. Sitten on ja katso. Sitten on halli. Ja minäkin on. Sitten boom! Bye bye!